Laitan tästä tämän esityksen käyntiin. Eli sapere-ruokakasvatus on seuraavaksi meillä tässä asia, josta puhutaan. Ehkä sanon vielä tässä vaiheessa, ennen kuin menen syvälle sapereen, niin se, mikä mun oma tulokulma ja tausta tähän on, niin on vuonna 2014 aloittanut oman väitöskirjatutkimukseni ja silloin pääsin sapere äärelle sukeltamaan ja tutkimaan sitä, että miten nimenomaan päiväkodissa ja varhaiskasvatuksessa toteutettu aistilähtöinen ruokakasvatus voisi auttaa lapsia oppimaan syömään kasviksia, hedelmiä ja marjoja. Ja sitä kautta olen rakastunut tähän aiheeseen ja olen ilokseni päässyt tästä puhumaan aina silloin tällöin myös varhaiskasvattajille ja nyt ilokseni teille. Saperen juuret on tuolla Ranskassa, eli tuo sanakin on ranskan kuuloista ja taitaa alun perin tulla latinasta, mutta tämän menetelmän juuret on Ranskassa ja siellä on erityisesti kehitetty tätä niin kuin kouluikäisten lasten kanssa ja järjestetty tai pidetty niin kuin oppituntimaisesti lapsille annettu niin kuin oppitunteja siitä, että miten erilaiset aistit meillä toimii ja miten me niiden kautta opitaan ruoasta. Ja sitten kun tätä menetelmää on tuotu Suomeen, niin sitä on vähän sovellettu ja nimenomaan viety sitä tänne niin kuin varhaiskasvatuksen maailmaan, jonne se sopii ja jotenkin solahtaa erittäinkin sujuvasti, koska meidän varhaiskasvatus on niin kuin hyvin toiminnallista ja siellä se ruoka on myös hyvin läsnä. No, saperen taustalla on tämmöinen humanistinen ja kokemuksellinen oppimiskäsitys, jossa se oppiminen tapahtuu kokemuksen pohdinnan, käsitteellistämisen ja toiminnan tämmöisenä niin kuin kiertona ja syklinä. Eli näitä toistetaan ja se oppiminen koko ajan niin kuin rakentuu sen edellisen päälle. No, mitä se käytännössä sitten tapahtuu ja mitä se on, niin sapere on ruokiin tutustumista sensorisen harjoittelun avulla. Eli otetaan ne kaikki meidän aistit käyttöön sen ruoan ympärillä. Ja saperelle hyvin tyypillistä tai semmoista kuvaavaa on se, että siellä ei arvoteta näitä ruoka-asioita. Eli kenenkään kokemukset ei ole oikeita tai vääriä, vaan ne on kaikki ihan yhtä lailla tärkeitä. Ja näiden omien aistikokemusten kautta lapsi, ihan niin kuin me aikuisetkin yhä edelleen, niin laajennetaan sitä käsitystämme siitä ruokamaailmasta. Eli niistä elintarvikkeista ja siitä valmistetusta ruoasta ja siitä, mistä se ruoka tulee ja miten sitä ruokaa tehdään ja miten se vaikka muuttuu se ruoka siinä, kun sitä tehdään. Tai ne raaka-aineet muuttuu siksi ruoaksi. Ja sapere nimenomaan korostaa hirveästi sitä, että se lapsi tulee kuulluksi. Että me aikuiset muistetaan pysähtyä kuuntelemaan sitä lasta, olemaan silleen herkkiä siinä tilanteessa. No, saperen tavoitteita on näitä seuraavia. Eli saperella halutaan tukea ja rohkaista lapsen myönteistä ja luonnollista suhtautumista ruokaan ja syömiseen. Ja sapere edistää sen monipuolisen ruokavalion toteutumista rikastamalla niitä ruokakokemuksia ja ruokamieltymyksiä. Ja niin kuin sanoin, että sapere ei kuulu tämmöinen niin kuin arvottaminen, niin myöskään näitä ruokia ei arvoteta niin, että olisi terveellisiä ja olisi epäterveellisiä ruokia, vaan periaatteessa menetelmää voi käyttää niin kuin ihan kaiken ruoan ympärillä. Mutta itse olen ehkä sanonut tai kokenut tähän liittyen sen, että koska kasvikset, hedelmät ja marjat on niin valtavan monipuolisia, tavallaan niitä on niin valtavan erilaisia ja monenlaisia, niin ne sopii tähän niin kuin materiaaliksi ja raaka-aineeksi sapereruokakasvatukseen valtavan hyvin. Mutta ihan yhtä lailla voidaan olla jonkun muunkin, vaikka kakkujen teon äärellä tai piparien leivonnan äärellä. No, saperella tavoitellaan sitä, että saadaan lapsia myös innostettua siihen kielelliseen itsensä ilmaisemiseen. Että niistä
kokemuksista sen ruoan kanssa voidaan keskustella ja opetellaan niitä sanoja, että miten me voidaan kuvata niitä omia kokemuksia ja myös miten niistä yhteisistä kokemuksista voidaan keskustella myös erilaisilla kuvaavilla sanoilla. Et kun me koetaan niiden omia aistiemme kautta, niin meille ne kokemukset on erilaisia ja ne on molemmat yhtä oikeita ja niistä voidaan keskustella. Ja semmoinen Saperen vähän niin kuin 3 sanan tiivistys on, että aisti, oivalla ja ilmaise. No sitten kun tuossa oli äsken nuo Saperen tavoitteet, niin ajattelin, että tähän ehkä rinnalle olisi hyvä katsoa, että no mitä meidän ruokakasvatuksen tavoitteet sitten onkaan. Ja jos me katsotaan terveyttä ja iloa ruoasta, eli varhaiskasvatukailusuositusta jo vuodelta 2018, eli sitä uusinta ja ensimmäistä, taikka sitten jos me katsotaan varhaiskasvatussuunnitelman perusteita, niin meillä on yhtenäiset siellä ne ruokakasvatuksen tavoitteet. Ja siellä sanotaan, että tavoitellaan myönteistä suhtautumista ruokaan ja syömiseen, monipuolisia ja terveyttä edistäviä ruokailutottumuksia, omatoimista ruokailua ja monipuolista riittävää syömistä, ateriahetkien kiireetöntä ilmapiiriä, hyvien pöytätapojen ja yhdessä syömisen kulttuuria opetellaan. Ja niihin ruokiin, alkuperään, ulkonäköön, koostumukseen ja makuominaisuuksiin tutustutaan eri aistien avulla. Sekä vielä se, että sitä ruokasanastoa kehitetään ja laajennetaan keskustelulla, tarinoilla ja lauluilla. Eli hyvin täällä sekä Vasussa että tuossa ruokailusuosituksessa on tavallaan tämä Saperen toimintatavat kirjoitettu sinne, että on erinomainen menetelmä toteuttaa näitä tavoitteita, mitä tuolla suosituksessa ja perusteissa on kirjattu. No, sitten ajattelin, että nyt vähän tämmöistä heittäytymistäkin teille tai teiltä toivoisin. Eli lähdetään pikkusen näiden kunkin aistin äärelle sukeltamaan. Eli jokaisellahan meistä oltiin lapsi tai aikuinen, kunhan vaan meidän kaikki kehon niin kuin normaalisti toimii, niin meillä on nämä yhteiset 5 aistia. Eli meillä on se näköaisti, sitten meillä on hajuaisti, meillä on kuuloaisti, meillä on makuaisti ja meillä on tuntoaisti. Ja nyt toivoisin, että jos vaan teillä oli mahdollisuus napata niitä tuotteita sinne koneen ääreen matkaan, niin ottaisitte ne nytten sinne esille ja hyödynnetään näitä näissä tulevissa pienissä tehtävissä. Eli ota ensimmäiseksi se sun hedelmä tai kasvis, minkä löysit. Ota se käteen ja sitten se veitsi. Ja miltä se hedelmä tai kasvis näyttää, kun pelkästään katsot sitä. Eli jos pelkästään keskityt siihen, että arvioit sillä sun näköaistilla eli silmillä sitä, että miltä se näyttää se hedelmä tai kasvis. Ja tässä me voidaan taas hyödyntää tuota meidän chattia. Eli musta olisi kiva vähän nähdä, että miten innostutte näihin tehtäviin mukaan ja myös voidaan jakaa näitä meidän aistikokemuksia tästä keskenämme, niin heittäkää sinne chattiin sana tai pari kertomaan siitä, että mitä teillä tulee mieleen. Sitten voitte napata sen veitsen siihen ja leikata palan siitä kasviksesta tai hedelmästä, niin miten se muuttuu, se teidän näkökokemus? Nyt mä haastan myös meidän hankeporukkaa sieltä mukaan näihin tehtäviin. Hei, ihana, olette lähtenytkin jo sieltä laittamaan. Huomaan, että mähän vähän huonosti tässä näen vielä noita teidän. Mä laitankin tuonne näkyville. Oi ihanaa, täällä on tullut mahtavia sanoja. On oranssia ja mehukasta, pehmeää.
sileää, kiiltävää. Tosi kivoja sanoja. No näin kun me tarkastellaan sitä ruokaa nyt pelkästään meidän näköaistilla, niin me saadaan ihan valtavasti jo sillä informaatiota. Eli me saadaan sitä väriä, niin kuin teiltäkin tuli tuolla oranssia ja keltaista siellä oli muistaakseni. Sitten me nähdään toisaalta sitä kokoa, onko joku iso vai onko se pieni, onko se pyöreä vai minkä muotoinen se on. Eli myös sitä muotoa. Ja sitten me toisaalta nähdään sitä, että no, liikkuuko se joku, tai sitten me nähdään, että jos se muoto vaikka muuttuu. Eli tässä tapauksessa, kun te leikkasitte sitä hedelmää tai kasvista, niin se oli ehkä aluksi pyöreä, mutta sitten kun te leikkasitte, niin se ei enää ollutkaan. Tai sitten se pala, joka siitä leikattiin, niin onkin ihan erinäköinen kuin se, miten se alkuperi oli. Ja tässäkin on tavallaan, kun ajattelee, että miten meidän lapset monesti näkee vaikka kasviksia, hedelmiä, marjoja silloin, kun syödään päiväkodissa, niin nehän on todella usein ihan valmiiksi pilkottuina, voi olla oikein pieninäkin paloina. Niin välttämättä se ei aina yhdisty lapsella, että hei, tässä on kyse tästä samasta jutusta, jonka mä vaikka tunnen kokonaisena sieltä kirjasta tai siitä sadusta tai muusta. Et on tavallaan hyvä antaa sille lapselle myös sitä, että hei, että tämä pieni juttu pilkottuna, tämä on ihan sama kuin tämä kokonainen tuttu asia, mistä sä tykkäät ja mikä on susta kiva. No, ja ehkä sanon vielä näköaistista sen, että tosi paljon se, että miltä se ruoka näyttää, niin kuin säätelee sitä, että miten kiinnostuneita me siitä ollaan. Ja aika paljon niin kuin myös se, että miten värikästä joku on, niin houkuttelee tai ei houkuta. Että jostain syystä tämmöiset niin kuin kirkkaat värit, niin kuin nyt vaikka tuossa kuvassa on nuo kirkkaat oranssit porkkanat, niin ne houkuttelee ja vetää meitä puoleensa. Ja sitten taas monesti se, niin kuin tämmöiset harmaat ja muut, niin ne ei niin veä meitä puoleensa, niin että me kiinnostuttaisiin niitä syömään. Et tätähän käytetään meidän niin kuin hyväkseen. Esimerkiksi mennään tuonne jonnekin kahvilaan ja siellä on oikein houkuttelevan näköinen värikäs linjasto, niin sehän suorastaan vetää meitä sinne puolensa, että tule tänne nauttimaan ja syömään. Et tavallaan sitä meidän silmiä ohjataan sitä kautta niin kuin kohti sitä ruokaa. Ja tämä on toki semmoinen, mitä pystyy myös käyttämään hyväkseen siinä, kun lapsille tuodaan ruokaa tarjolle, että miten houkuttelevaksi se laitetaan tai miten me vaikka joskus leikitään sillä, että miten ruuat on aseteltu, onko jossain joku hymynaama tai muu hauska muoto, joka herättää sen lapsen kiinnostuksen ja tekee siihen ruokaan sitä leikkisyyttä, joka yleensä on semmoinen, mikä lasta innostaa ja häntä saa niin kuin mukaan siihen juttuun. No, sitten mennään seuraava aisti äärelle. Eli jos teillä oli mahdollisuus ottaa sinne se joku tuoksuva juttu, eli vaikka maustepussi tai purkki tai joku muu, nyt voi tuoksutella kyllä sitä hedelmääkin, jos teillä sellainen oli. Eli laita ihan ensimmäiseksi silmät kiinni, jotta sä voit keskittyä pelkästään siihen sun hajuaistiin ja tuoksuttele pieni hetki. Mitä sä haistoit sieltä? Ja mieti myös, että mitä mielikuvia sulle mahdollisesti syntyi siitä tuoksusta. Ja taas voitte kirjoittaa niitä sinne chattiin. Käyn täältä kurkkaamaan. Hei, Sanna Parka on joutunut syömään vaan ylijäänyttä kakkua. Vähän on koeta kestää. Ei tänne on tullut ihania joulun tuoksua, riisipuuroa, kutittavaa. Joulu on tullut mieleen ja pullataikina. Ja kun mennään tähän hajuaistiin vähän tarkemmin, niin hajuaisti on semmoinen ja tuoksut ylipäätään, jotka tosi usein meillä herättää
voimakkaita muistoja ja voimakkaita muistikuvia jostakin tilanteista tai esimerkiksi johonkin ruokaan liittyen tai johonkin ihmiseenkin liittyen voi olla. Niin tuossakin nousi esiin nuo joulut ja se on semmoinen, mihin liittyy tosi voimakkaita tuoksuja, joten ne joulun tuoksut herättää myös niitä positiivisia mielikuvia meidän mielessä. Jos me ajatellaan hajuaistia ihan tälleen fysiologisesti, niin me tavallaan haistetaan kahta kautta. Eli kun me hengitetään tästä suoraan nuuhkastaan siitä niin kuin äsken teitte, eli silmät kiinni ja nenän kautta ilmaa sisään, niin sitä sanotaan ortonasaaliksi hajuksi. Ja sitten toisaalta me haistetaan myös sitä kautta, että kun me laitetaan ruokaa suuhun ja sitä pureskellaan ja nielastaan, niin se haju nousee tuolta vähän niin kuin takakautta tuonne nenään. Eli puhutaan retronasaalista hajusta. Ja nämä on molemmat niin kuin tosi tärkeitä sille hajuaistimuksen syntymiselle. Ja toinen tulee vähän niin kuin jo siinä alussa, kun ruoka on menossa suuhun, ja toinen tulee sitten siellä, kun se ruoka on suussa ja sitä jo nielastaa. Ja ylipäätäänkin haju on ihan valtavan tärkeä sille, että miten nautittavaksi me se ruoka koetaan. Ja tämä johtuu muun muassa siitä, että meidän nenä erottaa tuhansia erilaisia hajuja. Kun kohta me puhutaan makuaistista, niin näette, että siellä ei ole kuin muutama eri maku, mitä meidän kieli erottaa, mutta meidän nenä on ihan valtavan tarkka ja se tunnistaa jopa tosiaan tuhansia erilaisia tuoksuja ja hajuja. Ja niillä on tosi iso merkitys sille, että miten miellyttävä se ruoka meidän mielestä on. No, sitten hypätään seuraavaan aistiin, eli nappaa nytten se joku kova juttu tai joku raksahtava juttu. Eli ota se esimerkiksi se näkkäri tai keksi käteen ja tunnustele sitä. Ja sitten voisi sen vaikka katkaista. Miltä se ruoka tuntuu sun käsissä? Ja voitte taas heittää jonkun sanan sinne chattiin. Siellä tuntuu karkealta. Hei, hyvin yhtenäiset mielipiteet on tässä karkeudesta. Rapea, kovaa, kuiva, rapsahteleva. Ihania sanoja. Musta tuntuukin, että tuo tuntoaisti on sellainen, mistä monesti meidän on aika helppo keksiä niitä sanoja. Siinä on paljon sellaisia sanoja, mitä me käytetään ehkä muuhunkin liittyen kuin ruokaan liittyen. Näitä niin kuin tavallaan tuntoaistittavia tai sellaisia sanoja, mitä aistitaan tuntoaistilla. No, taas tälleen fysiologisesti niin meidän tuntoaisti on aika monipuolinen. Eli sen voi jakaa kosketustuntoon, lihastuntoon, lämpötuntoon ja kemotuntoon. Eli kosketustunto on sitä, mitä me tunnetaan sillä meidän ihon pinnalla. Vaikka kun teillä oli äsken kädessä se näkkäri, niin se, miten te sormenpäillä tunsitte sen siinä. No sitten lihastunto puolestaan tulee siitä, kun ajattelette, että leikkaatte vaikka leipää ja te tavallaan tunnette sen, että no onko tämä kovaa tämä leipä, pitääkö tätä kovasti painaa vai riittääkö kun tätä nätisti pehmeästi painaa. Eli se on lihastunto. Sitten puolestaan lämpötunto on myös tässä meidän iholla, eli kun tunnetaan siinä sitä, että onko joku kylmä tai onko se kuuma vai onko se jotain siltä ja väliltä. Ja kemotunto puolestaan on sitten tuolla meidän suun pinnalla, eli tämmöinen polttavan tunteen aistiminen, eli esimerkiksi chilin aistimus on myös tämmöinen tuntoaistiin liittyvä kokemus. No, ylipäätäänkin tuo meidän suu on ihan valtavan tärkeä
paikka, kun puhutaan ruoasta. Ja suu- ja tuntoaisti, niin silloin puhutaan suutuntumasta. Eli se meidän suun pinnoilla havaittava tunto, kun nautitaan sitä ruokaa tai juomaa. Ja me ollaan tässäkin aika erilaisia, että toiset meistä on tosi herkkiä siellä niin kuin sen suutuntuman osalta, varsinkin lapset. Eli voi olla, että jos lapsella on muutenkin vaikka herkkyyttä aistien osalta, että on tämmöistä vähän aistiyliherkkyyttä, niin se voi ilmentyä myös vaikka niin, että tavallaan on herkkä suutuntuma. Ja silloin voi olla vaikeaa niin kuin käsitellä eri rakenteisia ruokia suussa. Ja voi olla vaikka tosi tarkka sille, että minkälainen ruoka sinne suuhun niin sanotusti kelpaa. Ehkä teillä on tullut tämmöisiä lapsia vastaan. Aika monelle varhaiskasvattajalle nimittäin on tullut. No, otetaan sitten vielä se joku näistä, näkkäri tai se keksi tai se hedelmä tai kasvis, mikä teillä oli. Ja nyt saa haukata. Eli purase siitä palanen ja mieti hetki sitä, että miltä se ruoka tuntuu siellä sun suussa, miltä se ruoka kuulostaa ja miltä se maistuu. Eli nyt lähdetään vähän yhdistämään näitä aisteja. Eli tässä me saadaan tavallaan se koko paketti, eli tuntoaisti, kuuloaisti ja makuaisti yhdistettyä nyt vielä. Mutta tarkastellaan näitä hetki myös erillään. Eli katsotaan tätä makuaistia, joka nyt oli siellä sen kielen päällä erityisesti. Eli se meidän kieli erottaa 5 erilaista perusmakua. Siellä on makea, suolainen, karvas, hapa ja umami. Ja näistä ensimmäisenä, jos on nämä kaikille varmasti tutuimmat, makea ja suolainen, niin makea on tietenkin sokeri tai hunaja tai siirappi tai sitten monet makeat hedelmät. Suolainen on ihan natriumkloriidi siltänsä tai erilaiset elintarvikkeet, joihin lisätään sitä suolaa. Nämä on yleensä meille kaikille tuttuja perusmakuja. No, sitten on karvasmaku, joka ihan tavallaan perusmakuna voi löytää oikein tummasta kaakaosta tai vaikka kahvista. Myös monissa marjoissa on tätä karvasta perusmakua ja myös hedelmissä. No, karvas on siitä jännä, että myös vähän se, että minkälainen genetiikka meillä on, niin me ollaan erilaisia tuon karvaan maistamisen suhteen. Eli voi olla, että osa ei vaikka tykkää kahvista just sen takia, että maistaa sen karvaan tosi voimakkaana. Ja se ei siksi niin kuin opi siihen, vaikka se kuin vahvasti on tämmöistä meidän ruokakulttuuria. No, sitten hapan on toinen, mikä on tosi vahvasti tuolla kasvikunnan puolella, eli kasviksissa, hedelmissä, marjoissa läsnä. Ja ihan se perusmakuna, vaikka sitruunahapon, joka on sitruunahappoa joskus maistanut, niin löytää sieltä, taikka sitten voitte tunnistaa se hyvin vaikka sitruunasta, siitä hedelmästäkin, tai oikein näistä voimakkaan happamista marjoista, niin kuin puolukka tai karpalo. Tai myös hapanmaitotuotteissa, esimerkiksi maustamaton jogurtti tai piimä, niin siellä on sitä happamuutta. Karvas ja happa ovat sellaisia, mitkä meille ei niin kuin luontaisesti ole niin kauhean miellyttäviä. Ja siksi meillä on vähän enemmän haasteita oppia näistä monesti tykkäämään. No, sitten 5. perusmaku on umami, eli tämmöinen niin sanotusti lihaisa maku. Ja tätä löytyy se tavallaan perusmakuna, niin voi vaikka tunnistaa siitä, että jos on soijakastiketta maistanut ihan siltäänsä tai lihalientä, niin se on se semmoinen lihaisa maku, tosin ilman sitä suolaa siellä. Eli tällaiset 5 perusmakua se meidän kieli erottaa. No, sitten vielä se kuuloaisti, kun äsken purasitte sitä hedelmää tai sitä näkkäriä, niin
niin aikamoinen rouske kuuluu. Jos teillä sattuu olemaan vielä napit korvissa, niin silloin vasta kuuluukin iso ääni. Eli me kuullaan tosi paljon myös erilaisia ruokaan liittyviä ääniä meidän ympäriltä. Se, kun me valmistetaan ruokaa, niin siinä on tietynlainen oma äänimaailmansa. Keittiökoneet on monesti helppo tunnistaa ihan se äänen perusteellakin. Tai sitten myös sillä ruoalla on näitä tämmöisiä rakenneominaisuuksia, eli vaikka nyt just rapsahtava näkkäri tai rouskahtava porkkana. Sitten kuullaan erilaisia syömisen ääniä, eli sitä pureskelua tai nielemistä tai muuta maiskuttelua. Ja sitten on myös sitä ympäristöääntä. Eli kuuluuko siellä esimerkiksi lautasten kilinää tai haarukoiden, veitsien, lasien kilinää siellä ympäristössä? Tai onko siellä jotain musiikkia, joka luo sitä tunnelmaa siihen ruokailutilaan? Kaiken kaikkiaan tämä meidän kokemukset tai ne aistimukset, mitä me aistien kautta saadaan ruoasta, niin on hyvin moninaisia. Ja se on monen asian summa sit loppujen lopuksi, että minkälainen se kokonaisuus on. Ja tuossa kun maistoitte sitä ja tavallaan mietittiin, että no miltä se tuntuu suussa ja miltä se kuulostaa ja miltä se tuoksuu ja tavallaan tämä kokonaisuus, niin nämä muodostaa niin kuin yhdessä sit sen maun sille ruualle. Eli se ei olekaan vaan se yhden aistin tuoma juttu, vaan se on tosi monen aistin yhteistyötä. No, onneksemme nämä meidän ruokakokemukset on yksilöllisiä, koska se tekee niistä niin valtavan mielenkiintoisia ja se tekee myös sen, että ruoasta on aina kiva keskustella ja kukaan ei ole oikeassa, kun kaikki on oikeassa. No, on kuitenkin tärkeää muistaa se, että se ruoka tosiaan on ravintoa vasta sen syömisen jälkeen ja se, että miten me saadaan niitä aistimuksia luotua niin, että niitä tulisi positiivisia ja ne lisäisi sitä hyväksyttävyyttä ja nautittavuutta, niin se on tavallaan tärkeä sille, että me saadaan se ruoka myös syödyksi. Ja aika hyvä semmoinen syömisen kannustin on se, että on sopiva nälkätila ja sitten toisaalta se, että se ruoka on sellaista niin kuin sopivan maukasta. No, sitten jos ajattelee tämmöisiä vähän yleistyksiä, että mikä meille ihmisille on yleensä luontaista, niin on se, että meille on niin kuin synnynnäisesti makeet aika mieluisia ja me tosi helposti kehitetään mieltymys tämmöiseen suolaiseen ruokaan. Ja sitten toisaalta meille on niin kuin luontaista se, että me ei niin tykätä siitä karvaasta ja vähän sama homma se happamankin kanssa. No, sitten se vaikuttaa paljon, että miten tuttuja ne asiat meille on. Ja silloin kun puhutaan lapsista, niin yksi tämmöinen piirre lapsissa on tämmöinen uutuuden pelko tai ruokaneofobia hienommalta nimeltään. Ja osa lapsista kehittää aika voimakkaankin semmoisen kauden siinä 2-6 vuoden iässä, jolloin tuntuu, että kaikkeen uuteen ruokaan pitää suhtautua epäluuloisesti. Ja sekin voi vaikuttaa tavallaan siihen, että miten helppo sen lapsen on innostua ja maistella niitä uusia juttuja. Ja sitten toisaalta tämmöiset ruokavastenmielisyydet tai ruoka-aversiot, niin nekin voi vaikuttaa siihen, että haluaako maistaa jotain. Ja yleensä ruoka-aversio on syntynyt vaikka siitä, että on tullut vatsatauti jonkun tietyn ruoan jälkeen. Ja silloin siihen on tullut hyvin voimakas tämmöinen epämiellyttävä kokemus siitä ruoasta, ja sitä ei teekään sit mieli enää syödä toista. Voi kestää pitkänkin aikaa, että se menee ohi. No, tähän on vielä vähän summannut sitä, että miten se meidän ruokamieltymys syntyy. Eli kun meillä on tuossa se joku ruoka, ja sitten meillä on nämä erilaiset aistit, eli näkö, haju, maku, tunto ja kuuloaisti. Ja näiden kautta me saadaan sille ruoalle sitten tietty ominaisuus. Eli sillä on tietynlainen ulkonäkö, sitten sillä on se maku, eli joka on oikeasti monen aistin yhteissumma. Ja sitten sillä on se tietynlainen rakenne. Ja tähän, kun me yhdistetään vielä se, että mitä kokemuksia ja tietoa meillä on entuudestaan siitä ruoasta, mitä me siitä muistetaan, miten me vähän niin kuin siihen suhtaudutaan jo valmiiksi, niin meillä on mahdollisuus näiden
näiden niin kuin yhdistelmänä sit synnyttää se mieltymys siihen ruokaan. Ja kun me saadaan tätä kehää pyöritettyä niin, että nämä on positiivisia, eli meillä on niin kuin, syntyy yhä enemmän niitä positiivisia kokemuksia ja muistikuvia ja positiivisia odotuksia sitä ruokaa kohtaan. Ja meillä on yhä enemmän sitä tietoa niistä ominaisuuksista, me osataan käyttää niitä aistejamme sen ruoan ympärillä, niin on yhä todennäköisempää, että me saadaan synnytettyä se mieltymys tuohon ruokaan. Ja erityisesti lasten kohdalla, kun heidän ne kokemusmaailmansa siitä ruoasta on vielä niin paljon vähäisempää kuin meillä aikuisilla, niin meillä on tavallaan yhä parempi mahdollisuus pyörittää sitä positiivista kehää tässä. No, vielä jos summaan tämän, niin voi ajatella, että lapselle se sapere on tämmöinen iloinen retki aistien avulla ruokamaailmaan, mutta sitten puolestaan kasvattajalle niin sapere on pedagoginen väline, ja se voi lisätä, tai se lisää sitä ymmärrystä parhaimmillaan siitä, että miten lapsi tosiaan oppii ruoasta, että se tapahtuu niiden aistien kautta, ja niitä voi käyttää välineenä siinä, että opetellaan yhdessä ruokaan liittyviä asioita. Ja sapere antaa myös työkaluja siihen, että miten lasta voi auttaa kehittymään siinä syömisessä. Aina se tavoite ei tarvitse olla se, että oikeasti se ruoka menee suuhun asti, vaan me voidaan tutustua siihen ruokaan myös paljon niiden muiden aistien kautta ja ottaa monta askelta eteenpäin ennen kuin se ruoka tulee loppujen lopuksi syötyä. Tämä oli nyt tämmöinen pieni maistiainen teille saperesta ja tämmöisestä pienistä aistiharjoitteista. Toivottavasti innostuitte siellä ja teillä oli mahdollisuus myös itsellänne päästä niin kuin hetkeksi pysähtymään kunkin aistin kohdalle.